Hyvät herrat ja hyvät narrit. Hyvät ihmiset, nyt me ollaan täällä. Eläimet sano joku. Me ollaan eläimiä kaikki. Jos me ei olla kasveja, niin me ollaan eläimiä. Mut se ei kuulu oikeastaan tähän iltaan sinänsä. Me ollaan rock and roll bändi ja me soitetaan 70-luvun musiikkia teille just nyt. Ja me tehdään se 2 tunnin ajan. Parempi on! Yeah! Tehdään aikamatka. Kuvitellaan, että me ollaan vuodessa. 71! Just niin. Joku osa sanoa se heti. Siirrytään suoraan vuoteen 71. Lähdetään siitä etenemään. Mut kaikki musiikki alkaa hiljaisuudesta. Kaikki musiikki alkaa siitä, mikä on hetki ennen ensimmäistä sointua. Kaikki lähtee tunteen. Kaikki valmiina. Joo, let's rock You should have played just around midnight.